Moi! Me ollaan täällä Bodimajan kehonkoostumusmittauspisteellä. Tämä konsepti on täysin automatisoitu itsepalveluajatusmallilla, että tuu tänne paikan päälle, ei ajanvarausta, ei fyysistä asiointia missään, ei puhelinsoittoja, ei mitään sellaista, vaan saat ihan rauhassa omines käydä mittauttaa kehon koostumusmittaukset itseltäsi ja saat raportin sitten tuloksista itsellesi ja se on helppoa, vaivatonta ja ihan oikeasti kaikista kivointahan tässä on se, että sun ei tarvitse olla kenenkään ihmisen kanssa missään tekemisissä. Kukaan ei näe niitä sun omia tuloksia, mitä toi mittari antaa. Eli tää on semmoista täysin yksityistä hommaa. Katsotaan seuraavaksi, miten tää koko juttu toimii. Ja mä selitän, miten tää palvelu toimii ja miten tästä päästään oikeisiin tuloksiin ja niin poispäin. Siistiä. Katsotaan seuraavaksi, mitä toi koppi näyttää sisältä. Jees, tosiaan mä kävin tuolla Vantaan Tikkurilassa olevassa toimipisteessä, kuten tuossa videossa näkyykin, niin siellä Bodimajan mittauspisteellä. Ja siis tää on ihan älyttömän helppo, superhelppo ja kätevä käyttää tätä palvelua. Sä siis meet vaan sinne Bodimajan sivuille ihan ensimmäiseksi ja ostat sieltä joko kertamittauksen, tai 3 kerran paketin. Tai sit sä voit ostaa tän vuoden rajattoman mittauspaketin. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että sä saat rajattomasti 12 kuukauden aikana käydä mittauttaa kehonkoostumusmittauspisteellä itseäsi. Ja oston jälkeen sä saat oven avauslinkin sähköpostilla sekä tekstiviestillä. Ja toi itse avauskoodi on voimassa 12 kuukautta ostopäivästä, eli jos sä ostat nyt sen kolmen kerran paketin, niin se on 12 kuukautta voimassa sekä kertamittaus yhtä lailla. Niin, mittauspisteellä sä saat sen oven auki sillä avauslinkillä, ja sit sä voit käydä ihan omassa rauhassa tekemässä sen kehonkoostumusmittauksen ilman mitään ulkopuolisia tekijöitä. Mittaus onnistuu tietysti parhaiten, kun noudattaa sen Bodimajan antamia ohjeita tarkkaan. Tämä homma on tosi helppoa ja nopeata ja toi itse mittaus kestää vain minuutin. Mittauksen jälkeen sä saat sitten kattavan raportin tuloksista sinne oma Bodi-tilillesi. Ja tämä raportti kertoo seikkakohtaisesti, miten tuloksia luetaan. Eli se on tosi kattava. Tämä raportti. Ja näissä mittauksissa käytetään InBodyn edistyneitä 770 laitteistoa. Ja siis kenelle tämmöinen kehonkoostumusmittaus nyt on niinku tarpeen? No, kehonkoostumusmittaus on ensinnäkin erinomainen työkalu ihan kaikille ihmisille. Sillä pystyy treenaajat seuraamaan omaa kehitystään lihasmassan kasvussa. Dietillä ollessaan voidaan seurata rasvamassan muutoksia ja dietin edistymistä. Tai muuten vaan omasta hyvinvoinnin tilasta kiinnostunut ihminen voi käydä mittauksissa ja näin seurata omaa yleistä terveyttään. Suosittelen lämpimästi tätä hommaa ja tätä palvelua. Tämä on tosi hyvä. Ja nyt jos koskaan kannattaa käyttää Bodimajan mittauspalvelua, sillä sä saat 20% alennusta meikäläisen koodilla NYSIS20. Eli nyt kannattaa hyödyntää tämä palvelu. Näitä Bodimajan mittauspisteitä on Suomessa 10 eri puolilla Suomea. Eli ei muuta kuin tutustumaan palveluun. Boom, boom, baby, baby.